Moikka kaikille, tervetuloa kanavalle. Hei, täältä löytyy ihan uusi Roblox-peli täältä Robloxista, ylläri ylläri. Tällainen kuin Color or Die. Itse asiassa tää mulle ehdotettiin tuo kommenttiboksissakin, tätä mua kiinnosti tää kovasti. Eli tää on nähtävästi joku selviytymispeli. Stand by the wall, that is your color to not die. Find all the colors to win. Eli seiso sen värin vieressä, mikä väri sulla on, ja sä et saa jäädä kiinni jollekin. Lähdetään kattoo. Okei. Sieltä tuli heti badge. Se oli tervetuliais badge näköjä. Okei, katsotaas. Eli mikäs täällä on? Running shoes. Okei, no katsotaan. Eli click to open. Noniin. Okei, eli näin nää avataan. Täällä on how to play. Go ahead and pick up the red bucket. Ota punainen. Okei, eli tää pitää ottaa. Elikkä tossa on nyt ohjeet. Eli mun pitää siis mennä tän punaisen värin kanssa, niin piiloo näihin punaisiin seiniin, jos tulee monsteri. Ei, nyt se tulee, nyt se tulee, nyt se tulee. Hei, vitsi. You are dead. Se oli nopee. Okei, muutaman kuoleman jälkeen. Nyt mä tiedän, mitä mä varon. Ja mä tiedän vähän enemmän tästä, että mitä mun pitää tehdä. Eli nyt mun pitää ottaa tää punainen maali. Mun pitää etsiä siis punainen ovi, minkä mä avaan tällä maalilla. Tää on tällainen mase. Ja mun pitää etsiä ilmeisesti noin pensselit, mitä tossa ylhäällä on. Niitä on 13, niin kuin siinä lukee. Masetet on pahoin. Hei, tossa on pensseli. Otetaan toi. Punainen ovi oli. Sen verran mä näin, että mä pääsin tänne saakka. Katsotaan. Se on lähellä jo. No, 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 no. Täällä on ruuvari. Mä pitää avaa venttiili tällä. Mä tiedän, missä se venttiili on. Ehkä muistan, ehkä en. Se on mun mielestä, se on, oliko se tässä? Tossa. Mä tosiaan pääsin jo tässä vähän etenemään, mut sit toi tappo mut ja sit mä menetin kaikki kamat. New bucket, oranssi, oi tossa pensseli. Oranssi. Mä yritän vetää tää speedrunnina. Tää on kuitenkin aika pitkä varmastikin tää peli. Eli nyt mun pitää etsiä oranssi lukko täältä jostakin. Tää on kyllä kieltämättä aika kuumottava. Kuulee sitä monsteria. Mennään seiniin pitkin. Okei, ei vitsi, nyt se lähestyy. Nyt se lähestyy äkkiä tohon seinään. Tosta jää tollaset jalanjäljet. Ja sit se vielä tulee takaspäin. Okei. Mä jatkan. Eli tässä on siis, jos sä kuolet, sä menetät nää kaikki, mitä sä oot onnistunut saamaan. Tää on raaka peli. Tää ei anna armoa. Okei, hetkinen, täällä on pensseli. Nää kannattaa kerää tässä näin. Oho, se ei tullu. Nyt se tuli. Okei. Eli etitään nyt siis sitä oranssia lukkoa edelleen. Mä en nyt tiedä yhtään, missä se on. Mä en muista. Mä en ole varma, miksi mä nyt ihan väärää suuntaa. Täällä on pensseli. Okei, kerätään ainakin nää. Mä luulen, että kun sä kerät nää pensselit, niin tää avaa sen yhden oven. Tuolla oli sellainen niin kuin musta seinä, missä on pensselin kuva, niin siihen tarvii nää kaikki pensselit kerää. Okei, täällä on pensseli. Tää oli kuudes. Okei. Mä en niin kuin tiedä, kummalla puolella se nyt menee. Tuossa on pelaajalla avain. Ilmeisesti tässä pitää etsiä avaimia jossain vaiheessa. Ei oo päästy niin pitkälle vielä. Hei, mikäs tää on? Katsotaan tää. Mikä tää on? Aa, okei. Täällä on pensseli myöskin. Tämähän oli ovella. Meneekö tossa alapuolelle nyt justiinsa? Hetkinen. Joo, se on just tässä jossain. Se ei varmaan tuu tänne ylös, mä en usko. Joo, se meni just tästä. Siinähän se. Se tulee vielä tuohon lähelle koskemaan. Okei. Tuohon tarvii sinisen. Okei. Mennäänpäs tänne. Mä en oo vieläkään löytänyt tätä oranssia lukkoa. Mä varmaan pyörin ympyrää tässä näin. Musta ainakin tuntuu siltä. Eikä. Täällä ei nyt yhtä oranssia seiniä. Tossa on seuraava. Okei. Okei, mä näen täältä välistä.
mä käsitä, mihin suuntaan mun pitää mennä. Ei ainakaan tonne suuntaan. Okei, nyt se tulee tosta. Okay. Hei, tuolla! Nyt näkyy. Monta kertaa mä oon mennyt tää ohi. Varmaan aika monta. Okei, nyt et... Nyt... Mulla on keltainen. Eli keltaiset seinät on seuraavat. Meni just tosta. Mä en tiedä, onks tää mikään tää paikka, mutta... Mä luulen, että se ei tuu näihin koloihin. Täällä on keltainen. Noniin, nyt päästään keltaiseen. Right, okei, tohon tarvii jonkun työkalun. Katsotaan tää. Parkour. Okei. Näinpäs tää tälleen vähän hissukseen. Tää on pitkä. Jes. Okei, vihreä väri ja pensseli. Mikäs täällä on? Täällä on tota... Oho, tänne tarvii siis avaimen. Selvä. Okei, nyt mennään takaisin. Okei, no niin, nyt tippuu, mutta ei se mitään, täällä on portaat. Okei, eli vihreä väri, nyt mä pääsen etsiin vihreätä ovea. Mennään eteenpäin. Nyt ollaan aika pitkällä, mä toivon, että mä mokaan, koska sit kun siinä mokaa, niin sit sä tosiaan kuolet ja menetät kaikki, aloitat alusta. Okei, nyt mä oon ihan väärässä suunnassa, mä menin takaspäin sinne alkuun. Oh no. Okei, se vihreä lukko, niin mä en muista yhtään missä se oli. Mä oon varmasti senkin nähnyt. Eikä. Nyt tuli kiire. Nopee. Itse se oli lähellä. Meinas henki mennä. Okei, tuolla on joku ihme pinkki kuutio tuolla pelaajalla. Oh no, nyt toi tulee taas tuot. Tässä on kyllä jännitys ainakin koko aika. Missä on vihreä lukko? Okei, katsotaan. Tossa on vihreä lukko, okei. Tää tuo mieleen ton Cheese Escapein. Mun mielestä tää on ihan samanlainen tää peli. Täällä on jotain, täällä on... Okei, pensseli. You can open the teal door and hide on the teal walls. Okei, eli nyt mulla on tämmönen niinku vaalean sininen. Oh no. Okei, tossa on. Nyt pitää silleen olla tosi varovainen. No just. Tuli kokeile onnea. Nope. Mä en liiku. Okei, nyt me etitään ovea. Ai. Okei, tää etsintä on kestänyt aika kauan. Mun on pakko käydä kattoo näistä huoneista. Onks täällä se oli. Siis mä etin tuolta käytäviltä. Mä en muistanut yhtään, että se on täällä. Mähän hain täältä sen oranssin paketin. Nyt mä saan tällaisen. This seems like it could fit somewhere. Tämä näyttää siltä, että se voisi sopia johonkin. Okei, eli tää käy... Onks tää siihen seinään, missä oli ne semmoset kuviot? Siinä oli semmonen seinä. Missähän se oli? Mä en muista. Kiva sanoa koko ajan, mä en muista mitään. No en oo varmaan ainut. Mä katsoin tuossa chatissa, niin porukka kirjoitti, että ei muista, missä on mikäkin. Tää on hyvä tällainen niinku muistin virkistyspeli. Nyt on muuten paha, koska mulla ei mitään suojaa. Mä en voi mennä minkään värin taakse, eli mä oon nyt todella pahas vaaras. Mut täytyy löytää tää ihan sikanopee. Missä se seinä oli? Tänne tarvii jotain. Ei, se ei oo tää. Onks se täällä? Ei. Okei, katsotaan. Täällä! Okei, nyt mä kokeilen tähän. Joo. Eureka. Sininen väri. You can now open the blue door. Okei, eli sininen ovi tarvitaan nyt seuraavaksi. Mä oon nähnyt sinisen lukon jossakin kulmassa. Noniin, tää on täällä. Mä muistan vielä sen sinisen lukon kuvan. Se oli semmosessa jännässä kulmassa. Se onkin sit niitä ainoita, mitä muistaa. Nyt mennään kyllä varovasti. Pensseleitä mulla on 10 nyt tosiaan. Siinähän se näkyy. Tää on nyt näköjään tässä koko ajan vieras. Mukavaa. Sininen oli... Sen täytyy olla jossain tässä lähellä jo. Tossa! Eli sininen. Okei, katsotaan mikä täällä on. Saha! Hei, tää tarvitaan. Siellä oli semmonen lautaseinä.
Looking to cut some wood. Joo, yes. Totta kai. Aina kun mulla on työkalut käytössä, mä menen niiden kanssa juosten tälleen, että ne on tässä edessä. Totta kai se kannattaa. Hetkinen. Aa, tänne tarvii ton tota liilankin värin tai tommosen purppuran. Oliko se täällä? Katsotaan. Täällä. Oh no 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 no. Mikä tää on? Plank. Okei. Aha. Aa, mikäs tää on? Täällä on tota parkouripuisto. Okei, mennään nyt sitten ylös. Täällä on varmaan, onks täällä joku väri vai mikähän täällä olis? Oh. Noi, okei. Okay. Joo, täällä on tota purple, okei, okay, purppura. Ja sitten mulla on nyt tää plänkki täällä, tää lauta. Okei, okay, eli mistä mä tulin? Mennään piiloäkkiin. So, oh, okei. Okay. Mä en ota mitään riskiä nyt. Okei, nyt ei kuulu. So, onko se tänne suuntaan? Olisiko se ollut? Missä mä näin sen purppuran? Se on jossain täällä kulmassa. Tää rupee pikkuhiljaa niinku hahmottuu, kun tätä peliä hakkaa tarpeeksi kauan tässä. Ei se, nyt mä menin ihan väärin. Se on muuten täällä. Onko se täällä niinku tästä ehkä? Onko se vasemmalla? Mä en oo varma kyllä. Mennään nyt näitä seiniä pitkin. Se on vissiin jossain täällä päin. Onko se ton? Tossa se on. Purppura. Ah, aha, okei, täällä oli tällainen. Eli mitäs tässä tehdään, hetkinen, tohonko? Ei tää mee tähän. Mitä pitää painaa? Häh? What? Mitä pink? Onks tässä jotain? Aha, tuolla on muuten pensseli. Hetkinen, mä kokeilen nyt uudestaan. Mitä mä teen väärin? Häh? Joku toho. Click to open. Joo, se on vaikea lukea. You are genius. Sinä olet nero. Joo, siltä tuntuu. Looks like the wrong color. Okei, okay, eli tähän tarvii siis pinkin. Mikä väri mulla oli? Mulla ei oo mitään väriä. Mulla on nyt tyhjä sanko vissiin. Okei, okay, eli nyt mä sain tällaisen nuijan. Tai vasaran. Mikä tää on? Okei, okay, mä käyn kattoo. Oliko se täällä. Tänne tarvii sen. Okei. Okay. Hammer time. Okei, okay, nyt mä sain pinkin. Hide on the pink walls. Ei lähetä käviä mihinkään. Tässä pitää saada kunnon tällainen väriympyrä näköjään kasaa tässä. Mut puuttuu enää yksi pensseli, eli nyt mä oon ihan loppusuoralla ilmeisesti. Nyt mä en voi ainakaan liikku. Okei. Okay. Noni, eli pinkki väri oli täällä ylhäällä, missä mä äsken pyörin. Täällä on tää plänkki. Ja nyt sitten tää. Tuossa on avain. Okei. Okay. Ole varovainen. Nyt pitää olla tosi varovainen. Eli nyt mun pitää löytää lukko. Nyt mä tiedän, mistä tää lukko on. Tää on sen parkour-radan takana sen. Nonni, eli nyt täällä parkourissa. Eli tää käy tuohon seinässä olevaan oveen. Noin. Okei. Okay. Eli tää. Walk into the park. Oh, ei lähtenyt mukaan. Kävele puistoon. Minne puistoon? Okei. Okay. Täällä ei vissi oo mitään. Okei. Okay. Okei. Okay. Tässä on ilmeisesti vaan seinä. Mun pitäis mennä jonnekin tän kanssa. Okei, okay, nyt mä tajusin. Munhan pitää mennä sinne se huone, missä oli ne pensselin kuvat. Mä käyn kattoo siitä. En mä tiedä siis, onko se oikea paikka, mutta siinä lukee, että walk in the park. Mä en tiedä, mihin mun pitää mennä. Ja nyt mä oon ihan väärässä paikassa, mun pakko mennä tänne. Ei vitsi. Nyt jos mä kuolen, niin sitten ei kyllä hyvin mene. Sitten tää kaikki on ihan turhaa. Haluun selvittää loppuun. Okei, okay, eli mä etin nyt sitä pensselihuonetta. Ei, nyt mä oon ihan väärässä. Se on täällä suunnassa. Sen verran kyllä nyt. Täällä. Ei, nyt toi tulee. Äkki. Noni, täällä. Okei, nyt tää on auki. This place is awesome. Tämä paikka on mahtava. Joo, okei.
Onks tää nyt taas varmaan se puisto? Täällä pitää kävellä vai? Okei, pitää mun löytää täältä nyt jotain vai? Mitä tässä pitää tehdä? Mikä täällä on joku happy face? Okei. Oh, kävellään täällä. Onks toi joku mökki? Tuolla on joku tommonen jakkara. Siinä on maali. Mä tarvii vieläkin maalia vai? Oh, okei. To reach the end, you must seek the beginning. Aa, okei, eli mun pitää nyt mennä sinne alkuun tän purkin kanssa, mistä lähti tää peli. Okei. Tämähän oli mielenkiintoinen kokemus. Eli meidän täytyy nyt mennä ihan sinne alkuun, katsotaan miten käy. Nyt pitää olla varovainen. Mun pitää nyt selviä jotenkin sinne alkulähteelle. Onkohan tää nyt viimeinen juttu sitten? Ei vitsi, nyt mennään takaisin. Pitäisikö mun mennä sittenkin täältä? Eikä. Niin mä menen ihan täältä reuniin pitkin. Reunoja. Ei tänne. Okei, mä en oo nyt missään suojassa, mä en voi mennä minkään värin taakse piiloo. Mä menen täältä. Täällä, yes! Safe zone, yes. Okei, mihin tää nyt pitää laittaa? Mä menen kattoo tänne. Ah, tossa. Complete the game to open, white. Noniin, siihen. Okei. No se aukes. Wrong color, get back out there. Ei enää tarvi mennä mihinkään. Se oli siinä. Okei. Tää oli kyllä aika mielenkiintoinen. Tässä voi aloittaa uudelleen. Mä sain mustan väri uudestaan. Eli sieltä tulee sitten badgea siinä vaiheessa, kun saa tän maalipurkintan valkoisen tohon seinään. Mä otan vielä tänne pienet tanssahdukset. Otetaan tällä hullunkurisen tanssilla. Tää on itse asiassa yksi mun suosikeista. Tää on niin hullun hauskaa, ettei mitään rajaa. No joo. Okei, mut hei, tosiaan kannattaa käydä kokeilemaan tätä näin, jos tykkää tällaisista selviytymispeleistä jälleen, niin tää oli taas yksi uusi hyvä peli, mitä käydä kokeilemassa Robloxin ihmeellisessä maailmassa. Ja kiitos tosi paljon, kun olit mukana tässä videolla, ja me nähdään taas seuraavien videoiden parissa, jos sä tykkäsit tätä ihmeessä tykkäystä, ja käy tilaamassa kanava. Ei muuta kuin moikkaa, mä jään vielä tänne tanssimaan, tää näyttää niin siistiltä.